Ja seuraavaksihan me säädetään taas. Me säädetään nyt kahvit tulille muuten. Tuolla Mokkamaster-keittimellä tosiaan. Katsotaas löytyyks täältä vittu suodatinpussia. Vittu löytyy. Tämäkin on ihan mukavaa tehdä yhdellä kädellä aina välillä. Kun kameroille varattu toinen käsi. Muuten oikeesti, pitäisikö semmonen kamerahattuviritelmä tehdä? Pitäis ihan huvikseen joku päivä säätää silloin, jos ei tuota muuta tekemistä löydy, niin vois. Siinähän sitä riittäisi puhelteltavaa, kun virittelis sellaisen kamerahattusysteemin. Kamerahattusysteemin, kun virittelis. Tosta vielä. Tosta menee viimeinen lusikallinen. Vähän sen vielä. Meillä meni tota vettäkin vähän yli. Vähän yli, mutta ei se vittu mitään haittaa. En ole kyllä ikinä omasta mielestäni mitään hirveä laimeeta kahvia tehnyt, mutta en mä kyllä usko, että mitään hirveä hyvääkään kahvia osaan tehdä. Mutta korvikehan se ainakin on. Korvike tosiaan. Kyllähän se korvikkeeksi kelpaa. Ja siitä laitetaan laadukas Mokkamaster-keitin tulille. Tällainen maksaa tosiaan 100 €. Ja nyt me odotetaan, kun kahvi tipahtelee. Mennään itse asiassa nurkkaan siksi aikaa. Katsotaan, jos täältä jääkaapista löytyisi vaikka syötävää. Ei sieltä oikein mitään tahdo löytyä. Joten jos vaikka lähtisi tästä vittu tänne näin. Tossa tuli vähän sen siivoiltua tosiaan totakin, kun että tosiaan tuli imuroitua se jo. Sitten vittu C-Cleanerillä tuli vetästyä. Ja on tiedoksi vaan sinne YouTuben katsojille, jotka näitä vittu kattelee. Mä oon muuten, vois muuten itse asiassa pestä ton kahvikupiinkin jossain kohtaa, jos vaikka vittu jaksais. Mutta joo, jatketaan nirkkailemista.